Nyt on tullut aika korkata One Piece Anime 25th Collection Extra Booster Display Boxi. Tää on Animen 25-vuotis synttäreiden kunniaksi tehty extra julkaisu. Ja tietysti Parallel Art anime-teemaisia kortteja haettas. Tämä sisältää tosiaan tämmösiä animen tunnusbiisien teemaisia eventtikortteja myöskin. Ei kylläkään omasta mielestä ole kauhean tyylikkäitä. Tony Chopper. Monkey D. Luffy, leader. Huomatkaa tuo hassu kirjoitusasu.